tää friski jätkä on mitä luultavimmin seurannut meidän toimia tän kaiken aikaa. Koska ykkösessä, niinku mä äsken sanoinkin, me löydettiin se kieli sieltä yhdestä hyllystä. Se oli leikannut siinteti, koska se hämähäkki oli purru sitä. Pattereita. Tässä ei ole tavallaan samalla tavalla ollut pattereiden kanssa pulaa kuin tässä amnesiassa öljystä. Mitäs nyt kävi, saanko valot tänne? Apua! Okei. Okay. Mä kuolin. Se on nyt päällä, eikö vain? Hetkinen, se sanoi pelkäävänsä valoa. Et se friski inhoo valoa. Elikkä me sohitetaan sitä tällä meidän taskulampulla. Hähä, jos me siis nähään se. Pitäis varmaan itse asiassa laittaa nää patterit sitten vaikka toho. Painan ykköstä, niin me saadaan pattereita saman tien. Joo, minä muistan teidät. On se friski ollut aika nirso näitten koirien kanssa, kun niillä on turkit ja kaikki jäljellä vielä. Ah! Ei! Okei. Okay. Joo, okei. Okay. Joo, selvä, se oli... Tommonen... Joo, mä arvelinkin, että se häviäis. Tämä musiikki on tuttu. Samanlainen musiikki oli tässä Penumbra Overturessa, kun ne koirat etti sua. Soitaa tällainen kolikali-musiikki. Hetken, oot näppäimistä pukano, niin... Blatant corpses! You lot must be programmed to just search out danger and throw yourselves head first at it. I'm starting to become seriously desensitized here. Millä ihmeen logiikalla tää vaan putoaa tosta? Kuka sitä sinne piti? Siellä ei oo vieläkään valoja. Mut kun mun pitää saada valot sinne. Hetkinen nyt. Sori, että ees kestää näin kauan, mutta... Mun pitää keksiä, miten mä saan valot tonne. Vai onks täällä jossakin joku light switch, joka ei vaan toimi? Mulla kävi mielessä... hetkinen. Okei, okay, dog food, nice. Tota niin... Mut se ei taida onnistu, koska mä kuolen ennen kuin mä seihin. Noi laatikot työntää tonne reikien eteen. Jos ennen sitä käydään. Käydäpäs vähän täällä. Vähän täällä. Ihan sama. Mietityttää vähän, kun tämä PewDiePiehän teki ja walkthroughin Penumbra Black Plagueista. Niin kun tässä nyt on näin paljon tällaisia, että pitää vaan liikkua ympäriinsä ja etsiä asioita, niin voin kuvitella, että sillä meni aika vitun kauan mennä tää läpi. Koska sehän tekee niinku... Silleen... Se pelaa 15 minuuttia ja sit se lopettaa. Tuot mä tulin. Valot päälle kaikkialle. Se koska semmonen huone olisi aika ihan jepa nytte. Apua! It won't budge. Nice. Tohon... Lauseeseen tottu kyllä ton Cryofierin aikana, että ovi ei aukea, deal with it.
Fuck. Monta näitä on? Äläpä sano, että me ollaan käyty täällä jo. Me ollaan käyty täällä jo. Fuck. Something isn't right. You don't say. Hey. Knock. Noni, viimeinkin. Progress. Mitä täällä? Oh damn! There's a gas leak! Guess we won't be getting through today. Let's come back another lifetime, eh? Unohditko Clarence, että meillä on tämmönen kaasumaski? Let's save! Ja sit mennään eteenpäin. Aha, nyt tää vasta alkaa jotenkin niinku ajattelemaan, että toi onkin huono juttu, että noihin koske. No, ne seivaa mun progressi, joten mä olen ok niitten kanssa. Noitten kanssa ei voi tehdä mitään. Mistä mä? Okei, se on hätä. Hätä. Ovi. Pistää tuu tonne kakkoseen vaikka. Ei näe mitään. Mitä helvettiä? There is a remotely locked door in the chemical laboratory. Okei. Okay. Mitäs? Must be a way to fix it. Onks mulla mitään millä korjata sitä? No ei tietenkään. Perhana! Mikäs tämä on? Ah, tää on niinku amnesiassa se yksi putsle. Noin. Me paikallis. Jotakin mä nyt en vaan älyä. Jotakin mä missaan. Mä kehtaan väittää, että meidän ei pidä mennä ulos enää, koska se olisi ihan tyhmä. Yes. Jou. Eiks tää osais auttaa meitä yhtä? Niinku kertoo vaikka missä jotakin on. Hello, mä sahaan sua. Teabag. Bäh! Mä käyn taas siellä kennelleissä, jos mä silloin keksin mitään, niin... I'm sorry, mutta mä taidan tsekata netistä. Mä en halua, että tässä menee nimittäin ikuisuus. Tässä on mennyt jo nyt ikuisuus. Nice. Oi vittu, täällä on toinen. Joo, joo, joo! Ei, sillä on kirves! Bitch, be packing! No! Mikä täällä haissi? Tosta ei pääse. Mitenkä muuten tota niin... Justimus Films? Nehän sanoo, että ne on alkanut kuvaamaan nyt tästä niitten TV-sarjaa, mikä niille tulee. Toivottavasti siitä tulee ihan semmonen katoppa, kun ne joutuu tekemään sitä nyt useammin. Kuvaamaan paljon enemmän, niin toivottavasti se laatu ei kärsi. Entä jos me sammutetaan sähköt? Ja jos me nyt mennään tonne, niin käy huonosti.
Jep. Sori, mut nyt pitää kyllä tarkastaa. No niin. Mä olin osittain oikeassa sen kanssa, mitä mä aikaisemmin selitin. Ainoa vaan, että mä ajattelin väärää paikkaa. Ne laatikot, mitä meillä oli täällä huoneessa. Täällä näin. Meidän pitää näillä blokkia noita reikiä noissa seinissä. Silloin se frisky dickface, eikä toi ei pääse hyökkäämään meidän kimppuun. Mene sinä siihen niihin. Ja pysykki. Vähän ajattelinkin, että nämä laatikot oli semmosia, että niinku miksi ne on tossa? Pakko niillä jotain tehdä. Aina vaan mä silloin ajattelin, että ne pitäisi laittaa tonne, mutta mehän ei siltikään, siellä on pimeää. Mutta olisiko se niin, että nyt kun me laitetaan valot. Mä katsoin tosiaan vaan, mä huomasin, että se jätkä alkoi laittamaan siis laatikoita näiden reikien eteen. Testataan vasta, mitä nyt käy. Kuoltu vielä. Hei! Noni! Ahaa. Ahaa, ne hyvä, ne tulee, kato päälle. Okei, okay, let's liikkua. Oh, okei. Okay. Hei, me ollaan elossa. Body is covered with bite marks and scratches. Key cards? I hate key cards. Whatever happened to good old bolts and padlocks? That's what I want to know. Key cards. Ne on ollut kyllä pelimaailmassa sellaisia, että ne aina muista. Oh-oh. Juokse, Philip! Ei läski, britti! Minne se ruumis hävis? Nyt meillä on avainkortti ja nyt me häivytään täällä. Annabelle, I'm coming for you! So, wanna let her rot a few more hours, make her really appreciate this daring rescue attempt, or shall we go let her out now? Make the most of her while she's vulnerable, huh? Nudge, nudge, wink, wink, huh? Glerin, sä ajattelet, että me vähän sen niin petipuuhiin mentäisiin senä Annabellen kanssa, että noin, että... Hei. Sinä. Me pois. Häivy. Et sä tuu tänne. Et sä tänne. Get the fuck out! No niin. Loading ruutu. Pelastaja. Toivottavasti se ei enää oo siinä. Jos se on siinä, niin oh fuck. Lex pois. Ei hittu, siinä on loading ruutu, en mä jaksa. Mulla on vettä, lämmintä, niinku huoneen lämpöistä vettä isossa muovisessa vesikannussa. Niinku aika semmoista classy. No vittu! Live and let live! That's how I roll! Fuck! Mä en oo täällä. Mene pois. Yeah. Noni. Get the fuck out. No niin.
Alright. Let's get some pussy.